jos ajatellaan vielä tätä sisällissotaa, mistä se alkoi, niin se ei alkanut vielä siitä, että kun Mannerheimerin suunnan venäläiset varuskunnat aseista. Kyllä se on sanottava, että se alkoi siitä, että SDP otti vallan ja aseisiin vedoten. Aseita oli saatu Venäjältä, sieltä oli tullut asejuna ja se levitti sitten näitä kivääreitä ja konekivääreitä ja tykistöjäkin vähän. Näille ei niillekään tietysti riittävästi, mutta kuitenkin sen verran, että ne saavat tämän tapahtumaan. Ja oikeisto, siis tämä porvaristopuoli, niin sai taas sitten aseita Saksasta, eli Saksa seisoi ikään kuin sen alkuperäisen ideansa takana, eli kannusti näitä kaikkia, mikä heikesi Venäjän keisarikuntaa, niin se, ja kaikkia, mikä heikesi tätä vallankaappausten jälkeistäkin Venäjää, siis Leninkin Venäjää, niin se sopi saksalaisille. Ja ne tosiaan aseisti tämän valkoisen puolen.